Moikka ja tervetuloa kanavalle. Tällä videolla mä ajattelin vastata lyhyesti kysymyksiin, mikä mua jännittää, miten mä odotan reissulta ja miten mä oon valmistautunut vaellukselle. Ja jos et siis tiedä, mistä reissusta on kyse, niin käy katsomassa toi mun aikaisempi video aiheesta, missä mä kerron mun tulevasta vaelluksesta. Pahoittelut myös siitä, jos kuva vähän heiluu. Mä oon tällä hetkellä Turun Nunnavuorella ja tuossa takana on Pirunpelto, mistä tuuli ottaa mukavasti vauhtia ja heiluttaa mun huteraa kameran jalkaa. Videon aiheeseen liittyen nämä teemat on osittain päällekkäisiä. Nimittäin joku asia, mikä mua jännittää, niin saattaa olla myös asia, mitä mä odotan. Ja sen lisäksi asiat, mitkä mua jännittää, niin mä oon pyrkinyt parhaani mukaan valmistautumaan niihin myös ennakkoon. Mutta aloitetaan vaikka siitä, mikä mua jännittää tulevalla reissulla. Eniten mua varmaan jännittää tulevalla reissulla se, että miten hyvin mä saan nukuttua. Unihan on aika tärkeää palautumisen kannalta ja tähän asti sillä reissulla mä en ole valitettavasti yhdelläkään nukkunut yhtäjaksoisesti koko yötä. Syy tähän ei kuitenkaan ole se, että mua jotenkin jännittäisi se ulkona nukkuminen. Siinäkään toki ei olisi mitään väärää, mutta vaan syy on pikemminkin se, että mä oon aika levoton nukkuja, eli mä käännän kylkeä aika usein yön aikana. Noi makuualustat on kuitenkin sen verran kapeita, että jotenkin se kääntyminen siinä patjalla ei tule kauhean luonnosta ja mä herään aina siihen, kun mä vaihdan asentoa. Helatorstaina mä kävin kuitenkin yhden yön reissulla Teijon kansallispuistossa ja siellä mä nukuin yllättävänkin hyvin. Ei kuitenkaan yhtäjaksoisesti, mutta aamulla tuntui siltä, että olisi kuitenkin levännyt ja tuntui siltä, että olisin kuitenkin palautunut siitä edellisen päivän kävelymäärästä. Jotenkin mä haluan kuitenkin uskoa, että tuolla reissussa niitä öitä tulee kuitenkin sen verran monta, että siellä löytyisi semmoinen oma tapa sitten nukkua ja vaihtaa sitä asentoa, että saisit nukuttua kuitenkin yhtäjaksoisesti. Tai jos ei nyt ihan yhtäjaksoisesti, niin kuitenkin sillä lailla, että aamulla tosiaan on levännyt olo ja sen puolesta ei sitten tulisi mitään alipalautumisia. Toinen tekijä, mikä jännittää, on se, että mä sairastan atooppista ekseemaa, eli semmoista tulehduksellista ihosairautta. Se on kuitenkin hyvin hoitotasapainossa nyt monien vuosien eri voidekokeiluiden ja muiden hoitomuotojen kautta. Suurin tekijä kuitenkin siihen, että mun iho on nyt suhteellisen hyvässä kunnossa, on päivittäisestä hygieniasta huolehtiminen. Tämä tietysti on haasteellista tuommoisilla pitkillä vaellusreissuilla, kun ei pääse peseytymään yhtä usein ja yhtä perusteellisesti kuin normaalissa arjessa. Erityisesti niin kun kaikista haasteellisinta on se, että mun iho ärsyyntyy tosi herkästi hikoilusta, mitä aivan varmasti tulee tapahtumaan tuolla reissulla. Tämän takia mä joudunkin ottaa mukaan myös perusvoiteen ja shampoon, että mä pystyn peseytymään edes jotenkuten riittävästi ton reissun aikana. Mä oon nyt ennen reissua kokeillut, että miltä tuntuu, kun hiusten esimerkiksi pesuväliä pidentää, että miten se mun iho siihen reagoi, ettei se tuu sit ihan yllätyksenä siellä ja sitten tulehdu niin pahasti, että mä joutuisin sen takia sitten jättää matkan kesken. Toistaiseksi semmonen 4-5 päivää niin tuntuu menevän suhteellisen hyvin. Aika paljon itsekuria kuitenkin vaatii, että mä en ala raapia sitä ihoa rikki, mikä on sitten tosiaan se kaikista pahin, kun sit se iho aukeaa ja bakteerit pääsee sinne ja sitten se tosiaan tulehtuu. Mutta se on myös semmonen, mikä vähän jännittää, mutta mä luulen kyllä, että mä selviin just jos 5 päivän välein pääsee pesemään hiukset ja ihon perusteellisesti ja rasvaamaan sen, että siitä ei sit tuu sen kummempaa ongelmaa. Voi tietysti olla, että reissun päätteeksi iho on sitten aika karsessa kunnossa, mutta toivoisin kuitenkin, että reissu ei sen takia jäisi kesken. Mä sain kysymyksen Instagramissa, että jännittääkö mua esimerkiksi karhut tai ukkonen. Suomessahan tosiaan löytyy noita suurpetolajeja, joista karhu on siis yksi. Sen lisäksi on susia, ilveksiä ja ahmoja. Ja ainakin noita karhuja ja susia on tuolla itärajalla. Mä en ole itse asiassa ottanut selvää, että onko ahmoja ja ilveksiä myös, mutta vastaus siihen kysymykseen kuitenkin on, että ei pelota. Mä ymmärrän kuitenkin, että jos nämä eläimet tai ukkonen saattaa pelottaa ja mun mielestä siinä ei ole mitään hävettävää. Muakin esimerkiksi vielä 2 vuotta sitten jännitti mennä kesämökillä Huussiin pihan poikki yöllä.
Ja mä muistan vieläkin sen, että kun sit oli jotenkin saanut sen rohkeuden kerättyä ja juostua sinne huussiin, niin sitten ei millään niin kuin, uskaltanut tulla sieltä huussista sit enää pois. Mutta pikkuhiljaa sit kun altistaa itseään sille pelolle, mikä on, tässä tapauksessa mulla oli se pimeä siinä mielessä, että pimeä luonto on jotenkin arvaamaton ja kun ihminen ei näe, niin tietysti se vähän vaikuttaa myös siihen asiaan, että tulee vähän niin kuin epävarmaksi sen liikkumisen suhteen. Mutta sitten tarpeeksi monta kertaa, kun sinne huussiin yöllä meni ja itselleen aina rohkaisevia sanoja hoki, niin tästä pelosta on päässyt sitten yli ja nykyisin ei ole mikään ongelma. Ja tällä lailla esimerkiksi voi tehdä näiden susien ja karhujen ja ukkosten kanssa, että käy semmoista mielikuvaharjoittelua ennakkoon, että miten toimis ja mitä tekisi, jos tämmöiseen tilanteen joutuisi. Molempiinhan siis suurpetojen ja ukkosen kohtaamiseen on omat toimintaohjeensa, jotka itse asiassa voisin tuohon videon kuvaukseen laittaa, niin voitte sieltä käydä katsomassa, että miten tulisi toimia, jos tämmöiseen tilanteeseen joutuu. Päinvastoin oikeastaan mä itse asiassa odotan, että mä näkisin karhun, suden tai minkä tahansa eläimen oikeastaan tuo reissulla. Se on vaan niin jotenkin eri asia nähdä eläin omassa luonnollisessa ympäristössä tekemässä just sitä asiaa, mitä luonto on tarkoittanut verrattuna siihen, jos tätä eläintä kattelisi jossain eläintarhassa pleksin takaa. Mut jos nyt joku elävä olio pitäisi mainita, mikä ehkä vähän saattaa jännittää, niin punkit on varmaan semmonen, koska ne levittää vähän ikäviä sairauksia. Ne ei kuitenkaan niin paljon pelota, että mä jättäisin mun reissun tekemättä ja todennäköisyyshän myös saada joku punkin levittämä sairaus tai ylipäätänsä niin, että punkki tarttuisi on aika pieni. Punkkipihdit kuitenkin lähtee mulla reissuun mukaan ihan vaan mielenrauhan takia ja voihan niillä sitten ajankulukseen nyppiä vaikka kulmakarvoja, jos siksi se on. No, mitä mä sitten odotan tältä tulevalta reissulta? Ensisijaisesti mä lähden siis oppimaan itsestäni sekä pitkän matkan vaeltamisesta, mutta tämän lisäksi mä haluan lähteä myös haastaa itteeni psyykkisesti, koska kyllä mä voin ainakin myöntää, että mun aiemmilla lyhyilläkin reissuilla on ollut niitä hetkiä, kun on saattanut jopa kyseenalaistaa, että mitä ihmettä mä täällä oikein teen. Tosin siihen on kyllä sitten yleensä saanut aika nopeasti vastauksen jonkun hienon maiseman tai kokemuksen myötä. Mutta joka tapauksessa mä en usko, että toi tulee olemaan ihan helppoa alusta loppuun, tai mun mielestä se olisi vähän epärealistista olettaa niin, mutta mä haluan kuitenkin joka tapauksessa jotenkin sitten koittaa kohdata niitä vaikeita hetkiä, ja mä oon yrittänyt sitten ennakkoon ehkä vähän ajatella sitä sillä lailla tai asentua silleen, että mä oon kuitenkin aika etuoikeutettu siinä mielessä, että mulla on ylipäätänsä mahdollisuus tehdä mun elämässä jotain tämmöistä. Ja mä oon siitä myös erittäin kiitollinen. Ja mä uskon, että se, että mä tiedostan sen, että se ylipäätänsä se, että mä voin tehdä jotain tämmöistä, niin on jo tosi iso asia. Et jos mulla tulee siellä semmoinen fiilis, että mitä ihmettä mä teen tai jostain syystä haluaisin luovuttaa tai muuta, niin se on aika iso juttu kuitenkin, että mulla on mahdollisuus ja mä oon vapaaehtoisesti kuitenkin lähden tähän hommaan. Sen lisäksi mä uskon, että jokaisesta semmoisesta ikävästäkin tilanteesta voi koittaa etsiä jotain positiivista. Ja mä en tällä nyt tarkoita siis sitä, että ei saisi tuntea mitään ikävältä tuntuvia tunteita, koska kaikki tunteet on ok ja sallittuja. Mutta mä uskon kuitenkin siihen, että sillä omalla asenteellaan voi pitkälle myös vaikuttaa siihen, että miltä se reissu sitten näyttää ja tuntuu. Esimerkiksi vaikka sade on semmoinen, että sitä on helppo ehkä harmitella, että vitsit nyt kun sataa ja näin poispäin, mutta siihenkin voi koittaa vaikka asennoitua silleen, että se luonto kuitenkin tarvii sitä vettä, jotta se elämä voi siellä jatkua ja olla. Ja sen lisäksi mun mielestä ainakin se luonto jotenkin tuoksuu erilaiselta semmoiselle raikkaalle aina sateen jälkeen. Ja nyt varsinkin kun on näitä metsäpalovaroituksia, niin sekin hyvä puoli niissä sateissa on, että todennäköisesti voi sitten sateen jälkeen valmistaa avotulella vaikka ruokaa, kun metsäpalovaroitus ei ole enää voimassa. Mutta nämä nyt oli vain esimerkkejä, että miten jostain
niinkin ikävästä asiasta kuin sateesta voi koittaa repiä irti jotain positiivista. Sitten mulla on ehkä pari semmoista vähän omituisempaa odotusta, tai näistä ensimmäinen ei välttämättä ole kyllä varsinaisesti mikään odotus, mutta mä en ole siis koskaan kokenut räkkää, eli semmoista hyönteisten, erityisesti niin kuin hyttysten ja mäkäräisten joukkoesiintymistä. Mä en tosiaan tiedä, että voiko sitä sanoa, että täällä etelämmässä niin kuin Lapin alapuolella on mitään räkkää, mutta joka tapauksessa siis mä luulen nyt, että noita hyttysiä ja muita alkaa olla sen verran, että pääsen sitten kokemaan sen sitten, että kuinka paha se nyt sitten lopulta joka tapauksessa sitten on, kun on vaan kuullut näitä kauhutarinoita, että kuinka kamalaa se on, ja monethan ei sen takia edes kesällä vaella, koska se on ilmeisesti jotain ihan hirveetä. Mutta mä oon ennakkoon kyllä päättänyt, että hyttysten takia mä en kyllä sieltä kotiin lähde, ja mulla lähtee mukaan semmonen päähän laitettava hyttysverkko sekä semmoiseen pikeen tehty hyttyskarkote. Mut ehkä toi räkkähomma menee kans vähän tohon itsensä haastamiseen, että mä haluan sitten katsoa, että onko se nyt sit kuitenkin niin paha kuin kaikki on antanut ymmärtää. Toinen semmonen vähän omituisempi juttu on se, että kun mä oon tosiaan katsonut aika paljon noita videoita noista pitkän matkan vaelluksista, niin joka ikinen vaeltaja tähän asti on vaan selittänyt siitä, että miten pahalta kaikki haisee. Mä en siis mitään deodoranttia ole ottamassa mukaan tonne vaellukselle, että se varmaan sitten selittää sitä hajun määrää, mutta sitä on vaan jotenkin vaikea kuvitella sitten, kun ei ole siitä kokemusta, että miten paha se haju sitten oikeasti on. Mutta kyllä mä nyt haluan kuitenkin kokea sen, että miltä tuntuu haista niin kuin pitkän matkan vaeltaja. Mä en kyllä tiedä, että onko se sitten tosiaan ihan mahdollista viitata tuohon mun aikaisempaa atopiaa ja hygienistä huolehtimiseen, mutta ehkä 5 päivääkin jo ilman deodoranttia, niin siinä voi saada sitten semmoisen ainakin hyvän ensifiiliksen siihen, mitä se sitten saattaisi olla. Näiden lisäksi tietty mä odotan semmosia luonnossa saatavia huippukokemuksia. Nää siis voi olla ihan mitä tahansa. Joku tietty tunnelma jossain tiettynä hetkenä, joku tietty maisema tai ihan mikä tahansa pikkujuttu. Mulle siis luonnossa oleminen tuo semmoisen suuren kiitollisuuden tunteen elämästä ja siellä on helppo rauhoittua ja olla niinku kosketuksissa oman niinku tunne-elämän ja ajatusten kanssa. Luontohan kuitenkin siis tarjoaa meille jokaiselle eri asioita. Suosittelen kuitenkin jonkun verran käymään vaikka siellä ihan lähimetsässä. Sitä on kuitenkin tutkittu niin paljon, miten se luonto rauhoittaa ja toimii terveyttä edistävästi. Mutta ei aleta jauhamaan nyt sen enempää luonnon terveysvaikutuksista, vaan siirrytään videon viimeiseen aiheeseen. Miten mä oon siis valmistautunut tälle tulevalle vaellukselle? No, jos nyt tässä yhteydessä ei puhuta enää niistä logistisista ja käytännön järjestelyistä niin hirveästi, ja jotain mä tuossa jo aiemmin mainitsinkin noista psyykkisistä puolista, mutta sen lisäksi mä oon siis kuivannut aika paljon erilaisia ruokia, lähinnä siis eri proteiinilähteitä, broileria, punaista lihaa, papuja sekä myös paljon erilaisia kasviksia tulevaa reissua varten, jotta voisin syödä mahdollisimman monipuolisesti. Mä kuitenkin myönnän, että mä oon aika uusavuton, mitä tulee kasvisruokaan, niin tää vaellus tulee olemaan aika lihapainotteinen sen osalta. Mulla on kuitenkin suunnitelmissa ja tavoitteena tulevaisuutta ajatellen ottaa enemmän selvää eri kasvisruokavaihtoehdoista. Sen lisäksi mä oon tietty noiden aiempien psyykkisten juttujen lisäksi miettinyt niitä raameja, minkä puitteissa mä tämän vaelluksen tuun tekemään, että mitkä on esimerkiksi semmosia syitä, minkä takia mä olisin valmis sitten keskeyttää mun vaelluksen, ja sitten etenkin tähän kuvaamiseen liittyen semmonen just, että mä oon siis niin aloittelija tässä hommassa vielä, että mulla menee jonkun verran aikaa semmoiseen säätämiseen ja muuta, niin oon ottanut vähän semmoisen asenteen, että jos mua sitten jotenkin alkaa tää kuvaaminen sitten pännimään, niin mä oon ensisijaisesti kuitenkin lähdössä nauttimaan siitä reissusta, että en ota paineita tämän kuvaamisen osalta. Mutta yleisesti siis tästä kuvaamisesta, että tää päinvastoin
useimmiten tuo mulle semmoisen uuden elementin siihen luonnossa olemiseen, koska mä kiinnitän ehkä vielä normaalia enemmän huomiota mun ympäristöön niin kuin sitä kautta, että miten mä saisin teille välitettyä sen saman fiiliksen, mikä mulla on siellä. Ja yleensä se siis tarkoittaa sitä, että mä paneudun johonkin semmoisiin juttuihin siellä luonnossa, mikä sitten ehkä normaalisti olisi saattanut jäädä sitten näkemättä. Fyysisen puolen osalta sitten en ole ehkä ihan tavoitteissani pysynyt. Tää korona tietysti vaikutti sen verran, että salit on tosiaan ollut kiinni ja mulla ei valitettavasti ollut semmoista rutiinia tai itsekuria, että olisin sitten jaksanut kauheasti mitään kotijumppia tehdä. Että lihaskunnon osalta on ehkä kunto päässyt, tai ei edes ehkä, vaan on päässyt sitten vähän rapistumaan. Tarkoitus oli myös lisätä jonkun verran aerobista liikuntaa, mutta senkin osalta sitten en ole ehkä sitten saanut vaan aikaiseksi. Mutta mä oon kuitenkin omasta mielestäni silleen suht hyvässä kunnossa. Omaan tasoni nähden tietysti en ole missään parhaimmassa kunnossa, mutta en mä usko, että mun fyysinen kunto välttämättä tulee olemaan niin ongelma. Toki sitten jos jotain loukkaantumisia ja muita tulee tai sitten tietysti en pidä jotain lihaskunnosta tarpeeksi hyvää huolta, niin sen puolesta sitten voi tietysti jotain tulla, että koskaanhan sitä ei tiedä, että miten käy. Jonkun verran tietty on ehkä miettinyt etukäteen, että varsinkin kun kaverit on kommentoinut aina, että mä oon aika hidas kävelemään, että mitenköhän Teemu sitten, että meneekö se sitten siellä ihan omia menojaan ja mä sitten yritän epätoivoisesti lyllertää sit perässä. Mutta se jää kyllä sitten nähtäväksi, että mahtaako näin käydä ja enpä mä sille tälleen etukäteen kauheasti mitään mahda, jos mä sitten oon niin paljon hitaampi. Onneksi meillä tosiaan on molemmilla ne omat varusteet, että ei sitten haittaa, jos menee sitten omia menoja. No niin, siinä olikin aikamoinen lista kaikenlaista ja ihan kaikkea mä en pysty tähän videolle edes mahduttamaan. Jos siis joku asia ei askarruttamaan tai kaipaat lisäkeskustelua, niin heitä ihmeessä kommenttia tuohon videon alle, niin mä vastaan ihan mielelläni kaikkiin kysymyksiin. Seuraavalla videolla olisi tarkoitus käydä läpi vähän sitä hygieniapuolta, minkä jälkeen teen sitten tosiaan sen varustevideon vielä ennen reissuun lähtöä. Lähtöön onkin enää viikko aikaa ja rehellisesti ei ole ehkä vielä ihan niin kuin sisäistänyt sitä, että mitä mä oon oikein lähdössä tekemään, mutta eiköhän se sitten viimeistään junamatkalla iske tietoisuuteen sitten. Jos nyt jaksoit katsoa tämän videon tänne asti, niin mä kiitän sua tuhannesti sun seurasta ja ajasta. Jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, mutta sua kiinnostaa mun tarinat ja sepustukset, niin pistä ihmeessä kanava tilaukseen tuosta videon oikeasta alakulmasta. Mä haluan vielä lopuksi kiittää ihan teitä kaikkia mun kanavan tilaamisesta. Mä rehellisesti ois uskonut, että noin montaa ihmistä kiinnostaa mun amatöörimäiset videot ja tarinoinnit mun luontokokemuksista. Eli kiitos teille ihan hirveästi vielä, että ootte tilannut mun kanavan ja ootte kiinnostunut mun sisällöstä. Mut sen pidemmittä puhetta tää video varmaan oli tässä ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Ei vitsi, mä liikutoin tossa. Tästä se ei näkynyt kameralla. Oho.